Rallin MM-sarjaa on takana nyt kaksi osakilpailua ja tiivis tunnelma on siellä käynnissä, tiukkoja taisteluja luvassa. Seuraavaksi mennään Meksikoon. Juho Hänninen, minkälaisiin olosuhteisiin mennään? Nyt on kaksi semmoista vähän spesiaalikisaa alla, mutta kai se Meksikokin on vähän spesiaali. No onhan se sitä, että mennään älyttömän korkealle ja aika lämmintä, että siellä niinku siellä ratkaisee kyllä se lähinnä se auton luotettavuus ja toimivuus niissä olosuhteissa. Ja usko, että Toyota on kyllä selvästi viime vuotta se parempi. Ja nyt Jari-Matti pääsee hyvin pedaltulta lähtöpaikalta niin hyökkäämään, niin uskon, että se on Jari-Matin heiniä. No Meksikokin on periaatteessa vähän spesiaalikilpailu, että siellä ollaan niin korkealla ilmanalalla, niin siellä kuka on onnistunut saamaan parhaan moottorin ohjausohjelman moottorinsa ja että se toimii hyvin, niin on vähän pienellä etulyöntiasemalla, mutta katsotaan mitä tuleman pitää. Ja sama sielläkin, että vähän takana lähtevät yleensä on hyötynyt siitä lähtöpaikastaan, niin veikkaan, että nyt ensimmäisen päivän jälkeen, niin sanotaan, että lähtöpaikalta viidestä eteenpäin niin tulee johtaja. No MM-sarjahan on todella mielenkiintoisessa vaiheessa. Sanotaan, että siellähän ei ole missään luokassa, niin kuka on saanut oikein karkumatkaa, että siellä on todella hyvä kilpailu käynnissä, että no erittäin tasavaikinen, sama kuin viime vuonna, tai sanotaan tässä viime vuodet pari, niin erittäin tasainen vääntö on ollut siellä kärkipäässä, ja todella moni kuljettaja pystyy voittamaan osakilpailun, niin siihen nähdään, niin MM-sarja kyllä elää ihan hyvin. Monta jälkeen kaikki oli vähän Fordi tuomitsemassa, mutta Ruotsissa Teemu ajoi ja Elfini tosi monta pohjaa, että autot on edelleen tosi tasaväkisi, mikä tietysti on hankalaa hirveästi tälleen kauan aikana niitä kehittää, että se tasaväkisyys on edelleen säilynyt siinä, niin se on sarja on mielenkiintoisempi kuin pitkään aikaa. Meksikon MM-rallia on ajettu vuodesta 2004 lähtien, ja suomalaisista vain Jari-Matti Latvala on onnistunut voittamaan kisan vuonna 2016. Ensimmäisen kerran suomalaiskuljettaja on kuitenkin juhlinut Meksikossa rallivoittoa jo vuonna 70. Silloin 25 700 kilometriä pitkässä Lontoosta käynnistyneessä kisassa Hannu Mikkola toi Fordinsa ensimmäisenä Mexico Cityin. Suomalaisjuhlat palkintopallilla varmisti Rauno Aaltonen kolmospaikalla niin ikään Fordilla. Ja kun Timo Mäkinen oli vielä viides, niin ei ollut epäselvää, missä maassa rallivaltikka tuolloin oli. Me ajettiin joku 25-6 valtiota lävitse ja se kesti 5 viikkoa ajaa. Ja siinä nyt sitten oli kaiken näköistä sattu matkan varrella, kyllä. Että kun Andeella ajettiin semmoisia pikatäypäliä, jotka oli melkein 1000 kilometriä pitkiä ja 4000, 3000 metrissä, 2000 metrissä, siellä oli vielä hyvin ohutta ilmaa ja pisin pikatäyvällä, niin muistaakseni vieläkin muistan ajan, että oliko 11 tuntia 21 minuuttia ajettiin yhteenmenoon ja siellä oltiin niin väsyneitä välillä, että semmoiseen kaupunkiin, kun Potosiin tultiin viimeinen pikatäivällä, niin tuntui, että ei selviä millään. Että tahtoi nukahtaa ihan rattiin suoraan. Ja kunnari hakkasi semmoisella, mä muistan aina semmoinen karttakäärryllä aina, koitti pitää hereillä se. Siellä oli sitten kaikki nämä vastassa, oli punaisen risti ihmiset ja oli BBCin televisiot ja kaikki. Ja toi Sasada ensimmäisenä Porschella sinne. Ja muistan, että BBC oli alkanut haastattelemaan, miten menee, ootko väsynyt, ja sanoi, en ole yhtään väsynyt. Sitten hän pyörtyi siihen paikkaan, että hänet joutui kantaa pois. Kyllä se kova kilpailu oli.